Seuraavaksi uutiset. Jee! Uutisaihe tältä päivältä. Valitsimme tämän päivän uutisaiheeksi vesi. Tässä tietoa vedestä. Kaikki maapallolla oleva vesi lienee peräisin vuosimiljoonien aikana planeettaan törmänneistä asteroideista ja komeetoista ja tulivuorten purkauksista. Vesi on yhdiste, joka koostuu vedystä ja hapesta. Ne ovat sitoutuneet tiukasti toisiinsa. Vettä syntyy maailmankaikkeudessa koko ajan valtavasti, koska vety ja happi ovat universumin yleisimpiä alkuaineita. Vettä syntyy paljon varsinkin, kun avaruuteen syntyy uusia tähtiä. Oman aurinkokuntamme planeetoista vettä on eniten maassa. Hyvää päivän jatkoa.